Jumalan rauha meille kaikille. Tuossa taas kerran ilahduin ja riemuitsin katsellessani tyhjää ristiä, jonka takaa loistaa valo. Ei sillä tavalla ristille mielestäni kuulu kuvailma, veistetty kuva tai minkä tahansa aineesta tehty kuva kärsivästä Jeesuksesta. Koska tuo risti, tyhjä risti, se kertoo vapaudesta, niin kuin tässä on jo monissa lauluissa kuultu. Ja se on merkki siitä, että valo loistaa ristin takaa. Se on riemullinen asia ja se tuntuu kerta kaikkiaan mahtavalta ajatella sitä, että meidän puolestamme Jeesus on tuon ristin kuoleman kärsinyt, mutta tänä päivänä hän on siellä, missä ei ole tuskaa eikä ahdistusta ja minne mekin saamme olla matkalla. Onhan meillä vastatuulta matkalla monta kertaa ja ihan varmasti niitä tulee niitä vastoinkäymisiä olemaankin. Kerrotaan eräästä kalastajasta, joka oli menossa kokemaan verkkojansa ja oli vastatuuli, kova vastatuuli, ja hän sinne mumisi mennessänsä, että kääntyisi tuuli edes paluumatkalle. No en tiedä kääntyykö, mutta ainakin tämän ajatuksen mukaan, mistä nyt aion jotakin sanoa, Nehemian elämässä kyllä hänen kotiin paluun matkallansa oli vastatuulta. Mehän varmasti kaikki Jumalan sanaa lukeneina tiedämme, että kuka ja mitä Nehemia teki, minne hänet oli viety. Ja vastatuuli oli varmasti hänelläkin siihen vankeuteen mentäessä, vietäessä, mutta vastatuuli oli myöskin palattaessa takaisin Jerusalemiin. Ja hän tuli rakentamaan sitä esi-isiensä kaupunkia, Jumalan kaupunkia, uudelleen vankeudesta. Ja mekin saamme palata omasta vankeudestamme kerran siihen olotilaan, joka on taivaan kotona, siellä Jeesuksen valmistamissa asuinsijoissa. Jokaiselle meistä hän on tehnyt sinne sellaisen asuinsijan, että siinä varmasti tämän maailman loistavimmitkaan rakennukset eivät vedä vertoja, ei sinne päinkään. Ja myöskin tuossa alkusanoissa Jumalan temppelistä, niin kyllähän meidän tehtävämme on omalta pieneltä osaltamme rakentaa tätä maanpäällistä Jumalan temppeliä. Emmehän me siihen kovin mittaviin suorituksiin pysty siinä asiassa, mutta sen armon mukaan, minkä Jumala itse kullekin antaa, niin me voimme asettaa omat talenttimme käyttöön ja rakentaa omaa kotiseurakuntaamme, Jumalan temppeliä, sitä varten, että tänne on hyvä tulla sitten niiden, jotka pakomatkalta, niin kuin tässäkin Nehemian kirjassa kohta näemme, jotka pakomatkalta palaavat siihen kaupunkiin, joka on ikuinen kaupunki. Ja me saamme olla ikään kuin kuva tuosta Jerusalemista, jonne Jeesus meni myöskin ja kärsi siellä, ja minne myöskin Nehemia palasi rakentamaan Jumalan kaupunkia. Ja näen Nehemian eräällä tavalla sellaisena voimakkaana väkevänä sissinä. Hänet vietiin sinne vihollisten keskelle vankeuteen, mutta hänellä oli sissi luonne ja hän lähti sieltä vankeuspaikastaan Jumalan ohjauksen mukaisella tavalla. Hän kuuli Jumalan äänen. Ja rakkaat ystävät, myöskin me saamme kuulla Jumalan äänen ja tulla omaan
seurakuntaamme Jumalan temppeliin. Kokea sen, että tämä on rakennettu meidän matkamme varrelle sen takia, että me saamme yhdessä ja Jumalan sanaa tutkien tietää, että mikä meidän vaelluksemme tarkoitus on. Se on iankaikkinen koti. Naaman sanahan tarkoittaa lohduttaa. Ja Naaman tosiaankin sai tulla takaisin lohduttamaan sitä asujamistoa, joka vielä tuossa maassa oli ja joka kerran tuli siihen palaamaan Nehemian työn tuloksena. Siihen tarvittiin vain lähtemisen tahto, Jumalan äänen kuuleminen. Ja niin on tänä päivänä myöskin meidän seurakunnissamme Jumalan yhteydessä. Me tarvitsemme kuunnella Jumalan ääntä ja palata siihen Jumalan yhteyteen, johon me olemme luodut. Ja ihan varmasti Jumala myöskin puhuu niille, jotka ovat etäällä vielä tänä päivänä. Ja sen takia tämä temppeli on olemassa, että tänne saa tulla Jumalan lasten yhteyteen ja kokea sitä, että mikä hänen paikkansa tässä seurakunnassa on, Jumalan seurakunnassa yleensä. Nehemia sai valtakirjan. Täällä Nehemian kirjan luku 2 ja jakeesta 5. Jos kuningas hyväksi näkee ja jos sinä olet mielistynyt palvelijasi, niin lähetä minut Juudaan, siihen kaupunkiin, jossa minun isieni haudat ovat, rakentamaan sitä kaupunkia. Ja Nehemia totteli ja hän lähti ja hän sai varmasti Jumalan väkevän siunauksen mukaansa niin kuin kaikki, jotka palaavat vankeudesta siihen yhteyteen, joka on kuitenkin meille kaikille tuolla Golgatan ristillä kerran ansaittu. Jeesuksen on meille ansainnut. Se on mahdollista myöskin tällä maallisessa elämässä ja ennen kaikkea taivaallisen kotimatkamme turvaamiseksi. Ja sitten täältä saman luvun luku jae 10. Mutta kun hornilainen Sanballat ja ammonilainen virkamies Tobia sen kuulivat, mitä oli tapahtumassa, pahastuivat he kovin siitä, että oli tullut joku, joka harrasti israelilaisten parasta. Ja varmaan on niinkin, että me koemme sellaista vastustusta ja sellaisia pahoja mielipiteitä, kun vaellamme Jumalan seurakuntaa, Jumalan taivasta kohti. Ei se kaikille mieluista ole koska usko Jumalaan tänä päivänä niin monissa tilanteissa tehdään tyhjäksi. Ja maailma pyrkii tarjoamaan tätä maailman loistoa ja maailmasta lähteviä nautintoja, että ne ikään kuin korvaisivat sen iankaikkisen kaipauksen, joka kuitenkin Jumalan luomilla ihmisillä kaikilla on syvällä sydämessänsä. Ja Nehemia tuli siihen kaupunkiin, eikä hänellä ollut mukanaan mitään muuta kuin se aasi, joka oli hänen mukanansa siinä kotimatkalla. Ei hänellä ollut mitään varusteita, ei hänellä ollut mitään mahdollisuuksia alkaa tekemään sitä työtä, mutta hän totteli ja hän lähti siihen hävitettyyn ja tuhottuun Jerusalemin kaupunkiin. Hän lähti sinne uskossa, koska Jumala oli häntä kehoittanut palata siihen kotiin, josta hänet oli viety väen väkisin pois sinne vankeuden
syviin kuiluihin. Nehemia tarkkaili 3 päivää. Jakeessa 11. Ja tultuani Jerusalemiin ja oltuani siellä 3 päivää, niin hän tutki sitä kaupunkia Sissin tavoin, että mitä sillä oli vihollinen tehnyt. Ja kun Raamattua luemme ja katselemme, niin tämä numero 3 esiintyy hyvin usein siellä jossakin käänteen tekevissä kohdissa. Ja sitten tässä jatkuu, että minä nousin yöllä ja muutamat miehet minun kanssani ilmoittamatta kenellekään, mitä Jumala oli pannut minun sydämeeni ja määrännyt tehtäväksi Jerusalemille. Ja tässä ikään kuin Sissi Nehemia, hän kartoitti sitä tulevan työtehtävänsä aluetta. Hän kartoitti ja teki havaintoja siitä, että mitä sille kaupungille oli tehty ja mitä Jumalan kaupungille olisi tehtävä. Hänellä ei ollut mitään varusteita, niin kuin jo mainitsin, muuta kuin se aasi. Matkan varrella, kun hän matkasi kotiin päin. Ja kotiin matkallahan Jeremia siinä mielessä hyvin, hyvin voimakkaasti oli. Ja sitten tämä saman luvun jakeesta 17. Hän kertoo, että te näette, missä kurjuudessa me olemme, kun Jerusalem on autiona ja sen portit tulella poltetut. Tulkaa rakentakaamme uudestaan Jerusalemin muuri, ettemme enää olisi häväistyksen alaisia. Jeremia näki sen tuhon, mitä kaupungissa oli tehty, ja niin mekin saamme nähdä kyllä varmasti ympärille katsellessamme, että mitä tuhoa vihollinen on tehnyt tässä rakkaassa Suomen maassamme. Ja mitä se pyrkii tekemään kaiken aikaa, että emme kotiutuisi siihen Jumalan sanaan, Jumalan johtamaan tilanteeseen, mihin hän tahtoo meitä viedä. Seurakuntayhteyteen, siellä jossa hän tänä päivänä pyrkii ja tahtoo ruokkia meitä, tahtoo hoitaa meitä ja tehdä meille kaikinaista hyvää, että meillä hyvä olisi täällä olla. Ja sitten tästä jakeesta 18. Ja minä kerroin heille, kuinka minun Jumalani hyvä käsi oli ollut minun päälläni ja myös mitä kuningas oli minulle sanonut. Niin siellä olevat ihmiset sanoivat, nouskaamme ja rakentakaamme. Ja he saivat rohkeuden käydä käsiksi tähän hyvään työhön. Ja hyvät ystävät, rakkaat sisaret ja veljet, niin myöskin me saamme olla tässä ikään kuin Nehemian paikalla ja rohkaista niitä ihmisiä, jotka ympärillämme ovat, käymään käsiksi siihen työhön, jonka Jumala itse meille henkilökohtaisesti kyllä tahtoo ilmoittaa, mikä on meidän kunkin tehtävä sen Jumalan tahdon mukaisesti rakentaa seurakuntaa, rakentaa tätä hengellistä yhteisöä tässä ja muuallakin temppeleissä, jossa kokoonnutaan Jumalan nimessä. Ja vastustajia todellakin oli. Ja Nehemia vastaa, taivaan Jumala on antava meille menestystä, ja me hänen palvelijansa nousemme ja rakennamme. Mutta teillä ei ole mitään osuutta eikä oikeutta Jerusalemiin, eikä teidän muistoonne
ole siellä pysyvä, sanoi Nehemia niille, jotka vastustivat ja eivät tahtoneetkaan tulla hänen kanssaan rakentamaan uudelleen sitä, mikä tuhottu oli. Ja pilkkaakin siitä kyllä tuli ihmisten taholta silloinkin ja tulee tänä päivänä vielä. Kun Sanballat kuuli meidän rakentava muuria, vihastui hän ja närkästyi kovin ja pilkkasi juutalaisia. Hän pilkkasi, ja niin tänäkin päivänä maailma kyllä pilkkaa meitä kovinkin mieluusti, pyrkii tekemään meille sellaista ajatusmaailmassa tuhoa, että me lopettaisimme, emme enää missään tapauksessa jatkaisi siitä, mihin saakka olemme päässeet. Ja täällä jakeessa 2 tulee vielä tällainen epäilys, että saavatko he työnsä kohta valmiiksi, voivatko he tehdä eläviksi poltetut kivet tuhkaläjissä. Ja kyllä Nehemia näki, että mitä oli tapahtunut, ja vihollinen vielä vetosi siihen, että mitä hän oli saanut aikaan. Hän oli tuhonnut ja raiskannut sen, mikä oli Jumalan oma. Mutta kuitenkin tässä jakeessa 4, kuule Jumalamme, kuinka halveksitut me olemme. Niin tässä tunnustettiin se, että maailma kyllä halveksui, siellä asuvat ihmiset halveksuivat heitä, mutta he kääntyivät elävän Jumalan puoleen ja veivät tuskansa ja ahdistuksensa hänen tiettäväksi. Ja meillä on tänä päivänä ihan sama oikeus, velvollisuus, ja niin meidän täytyy tehdäkin. Ei meillä kyllä mistään muualta apua tule kuin elävältä taivaan Jumalalta. Ja kun hän meitä auttaa ja antaa meille välineet ja tarvikkeet tämän työn jatkamiseksi, niin kyllä vihollinen joutuu ennemmin tai myöhemmin toteamaan, että hänen voimansa ja hänen tietotaitonsa on loppu Jumalan hyvyyden edessä, jota me saamme jakaa hänen armostansa, hänen omina ollessansa. Ja sitten täällä luvussa 5 ja jakeessa 16 kerrotaan tällä tavalla. Nehemian tekemisistä. Myöskin kävin minä itse käsiksi tämän muurin tekoon. Ja vaikka me saamme olla yhteydessä tässäkin seurakunnassa ja monissa muissakin, niin jokaiselle meistä tässä Nehemian tavoin myöskin on se yksilöllinen tehtävä. Yksilöllinen tehtävä, ja Jumala on varmasti jakanut meille kaikille henkilökohtaisen tehtävän, mitä me teemme. Kun kuuntelemme hänen ääntänsä ja tottelemme. Emme me ole mikään sellainen suuri epämääräinen joukko Jumalan edessä, vaan me olemme yksilöitä. Ja se on kyllä hyvä muistaa silloin, kun meitä henkilökohtaisesti pyritään estämään ja tekemään työmme mahdottomaksi. Mutta kuitenkin sitten loppujen lopuksi kaikkien vaikeuksien jälkeen Nehemian kirjan luku 6 ja sieltä jäi 15. Muuri valmistui elokuun 20. päivänä
Ja 52 päivän kuluttua se oli valmis. Herran tahto oli se, että se työ tapahtuu nopeasti ja me tiedämme elävämme lopun aikaa ja työ on tehtävä nopeasti, mikä vielä tehtävä on ennen Jeesuksen tulemusta ja ennen kuin me saamme tältä ajasta rakentajina siirtyä iankaikkiseen elämään. Ja sen jälkeen alkoi riemu, niin kuin täällä kerrotaan. Luku 8 ja siitä vaikka jakeesta 12. Ja kaikki kansa meni, söi ja joi, lähetti maistiaisia ja vietti suurta ilojuhlaa, sillä he olivat ymmärtäneet, mitä heille oli julistettu, kun sitten julistettiin Jumalan sana siinä tilanteessa, kun oli korjattu se, minkä vihollinen oli rikkonut. Alkoi riemujuhla ja silloin siinä ympärillä oleva kansa, joka oli palannut Jerusalemiin ja sinne tullut, niin he lukivat Jumalan sanaa ja uskoivat. He palasivat Jumalan lapsiksi koko sydämestänsä. Ja me saamme myöskin keskinäisessä yhteydessä rakentua lukiessamme Jumalan sanaa. Me saamme tulla, jos etäisyyttäkin on kenties tullut, uudella tavalla kokemaan yhteyttä Jumalaan. Niin tämäkin kansa sai kokea sitä uutta iloa, uutta riemua, kun kokivat ja näkivät, tiesivät, että se vihollisen hajottama ja tuhoama kaupunki oli rakennettu. Jumalan seurakunnalla oli taas sellainen yhteys aterian paikka, yhteisen riemun paikka. Jumalan kansa sai tulla kotiin. Ja sitten, jos katselemme täältä Matteuksen evankeliumin luku 15 ja siitä 7. Te ulkokullatut, oikein teistä Esaias ennusti sanoen, tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta heidän sydämensä on minusta kaukana. Ja niin se on tämän päivän ihmisillä kyllä ympäröivässä maailmassa. He kyllä kunnioittavat huulillansa, he kyllä tunnustavat ehkä sen, että on olemassa Jumala, että on olemassa kaikki valtias maan ja taivaan luoja. Mutta huulinansa he sen kyllä tunnustavat, mutta eivät he sitä omaan sydämensä halua kätkeä Jumalan sanana, Jumalan johdatuksena. Synnytystuskat, ne ovat varmasti aina kovinkin vaikeat ja äiti, joka on synnyttämässä, niin hän varmasti siinä tilanteessa kokee suurta tuskaa, vaivaa ja ahdistusta. Mutta kun maailmaan tullut lapsi on syntynyt, niin mikä riemu siitä sitten syntyy? Se on riemun hetki. Kun me näemme, itsekin olen nähnyt sen tilanteen muutaman kerran, kun vaimoni on synnyttämäisillään ja synnyttänyt, niin mikä ero siinä tilanteessa on? Siinä on ahdistus, siinä on kipu, siinä on tuska. Mutta kun lapsi on syntynyt, niin mikä riemu siitä sitten tuleekaan? Se on valtava katsella ja kuunnella, että millainen ilo sen tuskan jälkeen, kun ikään kuin sen, voisi sanoa, että tuloksen näkee.
tuskan tuottaman jälkeisen tuloksen. Ja rakkaat ystävät, niin mekin saamme varmasti kokea monesti tuskaa syntyessämme Jumalan lapsiksi. Koemme ahdistusta ja koemme vaivaa sitä ennen, mutta kun Jumalan armo astuu meidän elämäämme, kun se valloittaa meidän sydämemme, niin sen jälkeen, mikä riemu se onkaan, saada tulla kokemaan syntyneensä Jumalan lapseksi. Siinä on varmasti se halleluja sana lähtee kovin liukkaasti meidän huuliltamme. Ei sitä tarvitse varmaankaan kovin suurta ponnistusta suorittaa eikä äheltää sitä halleluja sanaa, kun huomaamme olevamme Jumalan lapsia. Tuskan jälkeen tulee suuri ilo. Usko on varmastikin elämän perusta, senhän me tiedämme, mutta se on uskallettava tuoda esille, tunnustaa. Sitä tämä yhteiskunta, tämä maailma vihaa, että me tunnustamme Jeesuksen Kristuksen vapahtajaksemme ja Herraksemme, kun olemme saaneet syntyä uudesti ylhäältä. Avioliittoon oli kerran menossa eräs pariskunta ja he alttarilla sitten, kun olivat, niin tuo pappi kysyi, että tahdotko ottaa tämän miehen aviopuolisoksesi. No vaimo oli vähän siinä hätääntynyt ja omalla tavallansa pyrki jouduttamaan tilannetta ja rakastaa se, niin se on sanonutkin. Ja niin mekin saamme sanoa riemun mielin, että olemme Jumalan lapsia, että kyllä Jumala rakastaa meitä, kun me saamme tulla hänen omiksensa. Ei Jeesus tullut tähän maailmaan lakia suinkaan kumoamaan, vaan täyttämään, niin kuin saamme lukea Matteuksen evankeliumin luku 17. Hän kumosi kyllä perinnäissäännöt, ne ihmisten asettamat perinnäissäännöt, mutta Jumalan sanasta Jeesus ei kumonnut yhtäkään sanaa, ei sanan osakaan. Ja Jumalan sanallahan Jeesus vastusti jopa kiusaajaa siellä erämaassa, kun kiusaaja pyrki horjuttamaan ja tekemään Jeesukselle kiusaa ja horjuttamaan häntä uskostaan taivaan Jumalaan. Ajatellaanpa Jeesuksen ristiä ennen kuin tuo risti tuli tyhjäksi. Mitä siellä tapahtui? Hänet oli kahlittu käsistänsä ja jaloistansa siihen ristin puuhun ihmisen toimesta. Ihmisen tekemänä hän siellä ja ristiin naulittuna oli ja kärsi. Mutta ajattelen joskus ja tänäkin tälläkin hetkellä sitä, että mitä tapahtui kuitenkin Jeesuksen ajatusmaailmassa. Ei hänen päätänsä ollut lävistetty. Ei hänen päätänsä kyllä oli runneltu piikkikruunulla, mutta se oli toimintakykyinen. Se oli täysin tajuissaan siitä, mitä tapahtui, koska hän antautui vapaaehtoisesti. Ja niin varmasti myöskin meidän tekemisiämme monta kertaa pyritään kahlitsemaan. Pyritään tekemään mahdottomaksi sitä työtä, mitä saamme Jumalan armosta tehdä. Mutta pää meillä on kuitenkin vapaa. Me saamme itse valita, haluammeko vai emmekö me halua seurata sitä kutsujan äänen ilmoittamia asioita. Tuossa muurin korjaamisessa, mistä Nehemian kirjasta luimme, niin siinä oli aukkoja, vaikka kuinka paljon portteja. Portteja ulkomaailmaan ihmisten tulla ja ihmisten mennä. Siellä oli myöskin sellainen portti kuin
lantaportti, sehän johti kaatopaikalle, niin kuin tiedätte, Hinnomin laaksoon. Sinne vietiin kaikki se jäte kaupungista, mikä katsottiin, että se ei ole kelvollinen olemaan kaupungissa. Ja portin vartijat tässä Nehemia nimittää jokaiselle portille vartijan, portin vartijan. Ja itse ajattelen, että hyvin mieluusti olisin kyllä tuo lantaportin vartija. Tiedättekö miksi? Sen takia, ettei kaupungista vietäisi mitään elävää, mitään sellaista arvokasta lantaportin kautta sinne Hinnomin laaksoon, joka on tuhon paikka. Lantaportin vartijana kyllä hyvin mielelläni olisi, jos näistä porteista saisi valita jonkun, minkä vartijaksi tahtoisin tulla. Ja tämä paikka, missä nyt olemme, se on meidän ikään kuin Jerusalemi. Me olemme saaneet tulla kotiin. Tämä on meidän maallinen kotimme, niin kuin Jerusalemkin oli vankeudesta palaaville juutalaisille. Heillekin se oli ja on tänäkin päivänä vain väliaikainen olinpaikka niin kauan, kunnes he saavat nousta siihen kirkkauteen, jota varten ikään kuin väliaikaiseksi olintilaksi se paikka on tänä päivänäkin olemassa. Kerran iankaikkinen kaupunki on sitten taas ihan eri asia. Ja rakennetaan meille tätä uskottua Jerusalemia. Rakkaat ystävät, rakennetaan sitä kaikella sillä tarmolla, minkä Herra on meille antanut. Rakennetaan sitä kaikilla niillä lahjoilla, mitkä hän on meille rakentamistarpeeksi antanut. Niin tulemme kerran varmaankin näkemään sen uuden Jerusalemin, joka laskeutuu taivaasta. Sen Jerusalemin, jonka me näemme Jumalan taivaasta laskeutuvan. Ja mikä on myöskin meidän asuinpaikkamme kerran se, minkä Jumala meille asuinpaikaksi siinä ikuisessa kaupungissa, ikuisessa Jerusalemissa osoittaa. Rakennetaan vikoilematta. Rakennetaan, rakkaat ystävät, vikoilematta ja osoittelematta toinen toisiamme. Olkoonpa sitten naapurin lähimmäisen portinvartijapaikka mikä tahansa, mutta ei panna paremmaksi sitä, mikä meillä itsellä sattuu olemaan ja minkä Jumala on meille lahjoittanut ja antanut. Kaikilla noilla partioilla oli tosiaankin oma paikkansa ja he vartioivat sitä porttia, että sieltä tuli sisään vain ne, jotka olivat valitut tulemaan kaupunkiin Jerusalemiin. Ja emme me ole sillä tavalla kukaan portin vartija, että estäisimme tulemasta ihmisiä tähän uuteen Jumalan yhteyteen, tähän yhteyteen, missä me saamme elää. Vaan jokainen omalla panoksellansa saa olla siinä työssä mukana, että Jerusalemin väkiluku lisääntyisi. Tämän seurakunnan ja Jumalan seurakuntien väki lisääntyisi. Kehoittahan Raamattu meitä harjoittamaan sen paikkakunnan parasta, missä asumme. Ja harjoitetaan me tämän kaupungin, tämän paikkakunnan parasta, missä saamme tänä päivänä asua. Olkoonkin se harjoittaminen joskus vähän, että ei nyt tekisi niin mieli, kun ne niin kovasti vastaan ovat ja eivät ne halua kuulla.
Mutta kuitenkin se, että Jumala on kaikkien ihmisten sisimpään asettanut sellaisen kaipauksen, sellaisen taivasikävän, joka kuitenkin pyrkii yhteyteen luojansa kanssa. Ja me olemme saaneet itse kokea sitä yhteyttä ja me saamme jakaa siitä, mitä olemme itse saaneet, jakaa niille, joilla ei vielä mitään ole. Niille, jotka tänä päivänä hapuillen kulkevat tässä maailmassa ja tahtoisivat kyllä löytää rauhan ja levon, mutta ei se tule muualla kuin yhteydessä elävään Jumalaan. Ja muistetaan, ystävät, se, että me saamme olla sisällä, siinä minne ihmisillä maailmasta kova kaipaus on, rauhassa Jumalan yhteydessä, mutta joka heiltä puuttuu, mutta ei tuomita heitä. Omaistemmekin puolesta kyllä varmaankin rukoilemme jatkuvasti itse kukin omalla tahollamme ja niiden puolesta, jotka näemme vielä harhailevan tuolla maailman keskellä vankeudessa. Vaikka he luulevat vapaita olevansa, että he ovat valinneet sellaisen tien ja elämän tavan, joka on heidän mielensä mukainen. Mutta se on vain heidän mielensä mukainen, ei Jumalan mielen mukainen. Sillä Jumala teki meistä omiksi lapsiksensa hän meidät loi, ei tätä maailmaa varten. En jatka tämän pidemmälle tästä. Täällä kyllä olisi ollut tässä Nehemian kirjassa jakeita vaikka kuinka paljon, mutta aika on rajallinen. Ja me saamme lähteä tästä omasta temppelistämme tuonne ulkomaailmaan ja kertoa siellä epätoivoisina valtaville ihmisille, että mitä on kokea lepo ja rauha sydämissänsä. Uskallusta se kyllä vaatii. Se vaatii sitä, että me uskallamme avata suumme, mutta Raamattuhan kertoo, että kun me avaamme suumme, niin kyllä Herra täyttää meidän suumme. Mutta se on vain uskallusta, se on vain sitä oman pään valinnan tulosta. Joko avaamme tai emme avaa. Joko teemme tai emme tee. Mutta yhteiseksi hyväksi me teemme silloin, kun rakennamme sitä yhteyttä Jumalaan niiden ihmisten osalta, joilla sitä yhteyttä ei vielä ole. Aamen. Ja rukousaiheita varmaankin on, luulen niin, ainakin sillä syvällä sydämessä. Ja jos niin on, niin voit kättä kohottaen ilmaista, että sinä tahtoisit jotakin sellaista, minkä kenties vielä koet ikään kuin tarvitsevasi. Ja onhan meillä siellä on, monet kädet nousevat siellä. Me koemme monenlaisia tarpeita Jumalan edessä, myöskin ei ainoastaan ruumiillisen ja tämän elämän ajan suhteen, vaan myöskin sitä voimaa, että me jaksaisimme perille saakka. Perille sinne, jossa meille on valmistettu sijaa jo etukäteen. Ja ajattelen aina näin, että Jeesus kun meni valmistamaan sijaa, niin hän tietää, ketkä tulevat sitä taivaallista sijaa tarvitsemaan. Ystävät hyvät, me saamme itse tietää, että meillä on siellä asuinsia, jotka uskomme Jeesukseen.
Meillä kaikilla on sillä Jeesuksen tekemä, vaikka hän puusepän poika olikin täällä maanpäällisessä elämässä, niin ei se varmaankaan puusta tehty asuinpaikka ole. Siinä on varmasti jotakin sellaista kallisarvoisempaa, jota me täällä voimme vain ajatella ja monta kertaa miettiä, että sitä ja sitä tahtoisin, mutta kun en saa, ei ole tarviskaan, sillä meitä odottaa taivaassa sellaiset asiat, että me yllätymme. Se eräs amerikkalainen köyhä saarnamies oli saanut kutsut jonkun rikkaan miehen kotiin, ja siellä oli ollut sitten kaikenlaista hienoutta. Ja tuo rikas mies oli sille pienelle köyhälle saarnamies sanonut, että katso, täällä on oven nupitkin, nekin ovat kultaa. Niin tuo vastaus oli sitten, että niin, sinulla on täällä vain noissa oven nupeessa vähän kultaa, mutta minun isäni kodissa on kadutkin kultaa. Ja niinhän se on, että sinne me saamme kerran matkata. Herra, kiitos siitä, että me saamme olla sinun omiasi tänä päivänä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet kutsunut meitä siihen yhteyteen, joka kerran täydentyneenä ja kirkastettuna kohtaa meitä taivaassa, ja me saamme kohdata Jeesus sinut siellä. Nähdä sen, että sinä edeltä kulkijana menit taivaan kotiin ja sinä sillä odotat meitä. Herra, me kiitämme siitä, että nimemme ovat elämän kirjassa. Ne ovat siinä kirjassa, josta sinun sinne kirjoittamiasi kirjaimia ei pyyhitä pois. Vaan kiitos Jeesus siitä, että me saamme turvallisin mielin vaeltaa. Herra, sinä näet nämä kohotetut kädet, jotka nousivat sinua kohti ennen kaikkea, Jeesus. Kirkastettua vapahtajaa kohti ne nousivat. Siellä on monia pyyntöjä omaisten puolesta, tämän elämän tilanteiden puolesta. Herra, kiitos siitä, että sinä jokaisen käden kohottamisen takana olevan ajatuksen sinä tiedät. Ei niitä tarvitse edes esille tuoda, mutta Herra, kiitos siitä, että sinun iankaikkisen tietämyksesi varamme saamme ne jättää. Ja Herra, sinä vastaat omalla tavallasi, omalla ajallasi. Et sinä vastaa aina sillä ajalla kuin meidän tahtomme olisi, vaan Jeesus, sinulla on oma aika, sinä tiedät meidän vaelluksemme jokaisen askeleen. Herra, siunaa sinä näitä ystäviä, Herra, siunaa heidän tarpeensa, siunaa heidän pyyntönsä. Ja Herra, kiitos siitä, että me saamme tietää sen, että sinä vastaat. Et sinä ole mykkä Jumala, vaan sinä olet elävä Jumala, taivaan ja maan luoja. Herra, siunaa tätä kotiseurakuntaamme. Herra, siunaa kaikkia seurakuntia, joissa sinun nimessäsi kokoonnutaan tänäkin päivänä ja kaikkina päivinä, tulemuksesi päivään saakka. Herra, kiitos siitä, että saamme omalta pieneltä osaltamme rakentaa tätä temppeliä, tätä maanpäällistä temppeliä. Herra, sinun lastesi kokoontumis- ja palveluksen paikaksi. Herra, anna meille sitä armoa, että emme toinen toisiamme osoittelisi, emmekä vähän pätöisempänä pitäisi kenenkään tehtävää kuin itsemme on. Herra, et sinäkään itseäsi korottanut. Sinä tulit ihmiseksi tähän maailmaan. Jeesus, kiitos siitä, että sinä tulit, sinä sovitit, sinä elit ihmisen elämän. Kaikki ne kiusauksineen ja kärsimyksineen sinä elit. Kuitenkin sinä et yhtäkään rikkomusta Jumalaa vastaan tehnyt. Me teemme monta kertaa sellaista, mikä oikein ei ole. Mutta kiitos Jeesus siitä, että sinä olet jo sovittanut. Kaiken sinä olet jo anteeksi antanut. Ja me saamme tietää sen, että kerran taivaan kotona me saamme nähdä, kohdata sinut kirkastetun Jeesuksen.
tulla sinun kuvasi kaltaiseksi, ei koskaan vertaiseksi, ei täällä alhaalla eikä kotona, mutta Herra, sinun kuvasi kaltaiseksi, missä sinun sanasi mukaan saamme muuttua. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen.